sellaisille lähivuosina sellaisille paikkakunnille, missä on halli. Eli maailmanmestaruuskilpailuja, tasoisia kilpailuja ei voida muuten järjestää. Mutta kai kuitenkin jossain menee semmoinen raja, että eihän meidän kaikkien lajien ja urheilumuotojen kanssa tarvitse maailman huipulla, vai tarviiko? No, se on totta, että ei välttämättä joka lajissa tarvitse olla, mutta mielestäni semmoinen laji kuin pikaluistelu, joka on kuitenkin, jossa menestymismahdollisuudet olympialaisissa on erittäin hyvät, niin mielestäni tähän lajiin kannattaisi satsata. No, nyt kun on tällainen ennätyslämmin talvi ollut ja oikeastaan tuntuu jo keväältä, niin näkeekö jääurheilun puolesta puhuja mitä hyviä puolia tässä ilmassa? No, sanotaan, että toivottomalta näyttää tällä hetkellä luisteluharrastus yleensäkin, kun ainoastaan Suomessa on 4 tekojääpaikkakuntaa tai tekojäärataa, ja näitä kyllä kovasti tarvittaisiin lisää, muuten koko luisteluurheilu kyllä kuolee tässä maassa. Se siis huumorista ja urheilusta ehdottomasti ja lopullisesti, nyt kun hiihtolomakin on lopuillaan. Ja sunnuntaina uutisten ja urheiluruudun jälkeen nähdään sitten A-raportti, jossa on seurattu Suomessa elävän chileläisperheen vaiheita 16 vuoden ajalta. Nyt näkemiin ja hyvää illanjatkoa.